Hannu Grandroth, 67 vuotta. Olen toiminut koko elämäni urheilun parissa. Viimeiset reilut 40 vuotta Tampereen tennisseuran toiminnanjohtajana, Tampereen tenniskeskuksen hallipäällikkönä, yrittäjänä Tats-Tennis Oy:ssä. Ja olen toiminut myöskin Salibandy Club Classicin puheenjohtajana vuodesta 1990. Harrastepelaajana, veteraanijoukkueen vetäjänä, erittäin innokkaana katsojana, käynyt lähes kaikki MM-kisat miesten osalta ja osa naisten ja junnujenkin liigapelit, junnupelit ja puheenjohtaja Salibandy Club Classicissa 30 vuotta. Seuratoiminta on ollut kaikissa lajeissa, missä on toiminut, niin lähellä sydäntä. Seuratoiminnan tukeminen, kehittäminen, olosuhteiden parantaminen, sitä kautta saadaan lisää harrastajia salibändiin. Valtakunnallisesti olen lukenut luonnoksen Salibandyliiton uudesta strategiasta ja siinä oli mun mielestä hienosti kokonaisvaltaisesti otettu kantaa ja sitä kautta on helppo viedä eteenpäin suomalaista salibändiä. No, pitkäaikainen kokemus järjestötyössä, johtamistyössä. Uskoisin, että siitä on hyötyä myös Salibandyliiton hallituksessa. Mielestäni hallitustyö on joukkuepeliä ja siellä tarvitaan nuorta innokkuutta ja myöskin sitten kokemuksen tuomaa jatkoa.